Pitkä matematiikan yökoe, kevät 2014, tehtävä 4. Millä vakio A-arvoilla yhtälöllä AX toiseen miinus 5X plus 2 on 0, on täsmälleen yksi juuri. Täsmälleen yksi juuri on silloin, kun diskriminantti on 0. Ja tarkastellaan diskriminanttia tälle, eli diskriminantti on B toiseen, eli siinä toisen asteen yhtälön ratkaisukaavassa nelijuuren sisällä oleva osa B toiseen miinus 4 kertaa A kertaa C. Ja näin ollen, koska B on miinus vitonen, eli tulee miinus viistoiseen, ja sitten aana on meillä arvo A, ja C on arvo kakkone, niin saadaan tällainen lauseke, ja sievennellään sitä edelleen, eli tulee miinus viistoiseen on 25, ja sitten tulee miinus kahdeksan A. Ja halutaan siis, että tämä lauseke saa arvon nolla, ja näin ollen saadaan yhtälä 25 miinus 8a on 0, josta sitten molemmilta puolilta 25 vähentämällä saadaan, että miinus 8a on miinus 25. Ja edelleen miinus 8 jakamalla saadaan, että a on 25 osaa. Ja kuvaajaa ei varsinaisesti kysytty, mutta kuvaaja on sitten näköinen, että meillä on ylöspäin alkava parabeli, koska a oli positiivinen, ja sillä on yksi nollakohta tuossa. Ja se nollakohta olisi 0,8, mutta sitä meiltä ei varsinaisesti kysytty.